No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Loks ja tervetuloa mun uuden videon pari, ja tää video aina on UMK24 artistit ja biisit, eli tämän vuoden UMK artistit ja biisit. Ja video lopussa niin kerron sitten julkaisupäivä, milloin ne julkaistaan. Mutta joo, aloitellaan. Kyön, Kicks, Dancing with Demons. Mä kuuntelin se biisi jo, mutta en mä ole syttynyt sille biisille. Mutta eikä aikana sitten tottuu. Six Money, Mania, sitä en ole vielä kuullut. Sara, Siivola, Paskana. Jesse Markin, Glove. Windows 95, Man, No Rules. Sini Sabotage, Kuori, Mua. Mika Gabriel, X, Nublu. Fox, Populi. Joo, siinä oli sitten nämä biisit kautta artistit. Ja lopuksi vielä julkaisut päivä. Torstaina 11.1. Kyön Kicks, Dancing with Demons, eli se on tullut jo. Perjantai 12.1. Sex Money, Mania, sekin on tullut jo tänään. Maanantai 15.1. Sara, Siipola, Paskana. Tiistai 16.1. Jesse, Markin, Kolove. Keskiviikkona 17.1. Windows 95, Man, No Rules. Torstaina 18.1. Sini Sabotage, Kuori, Mua. Perjantai 19.1. Mika Gabriel, X, Nublu, Vox Populi. Joo, siinä oli tosiaan tämän vuoden UMK artistit, jotka sitten pääsevät Euroviisuun taistelemaan voitosta. Näin on. Mä en ole tolle Kyön Kicksille tai UMK-biisistä oikein. Syttynyt ainakaan vielä. Mun täytyy tutustua siihen biisiin vielä. Vielä paremmin. Sitten. Joo. Mut joo. Tää ensimmäinen video on nyt ohi, ja se on sitten moro. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.